No niin, heipä hei, tai siis iltaa vai mitä nyt pitäisi sanoa. Katsotaanpa heti ensimmäisenä, että täältä taas jotain ehkä näkyisi. Joo, kyllähän täällä ainakin meikäläinen näkee feedia. Ja vielä taitaa olla live elävää kuvaa. Joo, nyt liikkuu käsikin siellä. Eli kuten nyt kielestä kuuluu, niin suomeksi mennään pääosin tällä kertaa. Mutta kysymyksiä voi sitten esittää myös englanniksikin, jos niin tottuu käymään, mutta pääasiallisesti suomeksi. Laitetaan taas toi linkki tuohon blogipostaukseen tuohon ensimmäisenä. Niin. Sieltä sitten löytyy noin materiaalitiedot, jos niitä haluaa kurkata. Ja kun tässä nyt vielä hetki on, niin sanonpa saman englanniksi. Hello, hello. If you are joining in, I'm mainly talking in Finnish tonight, but you are very welcome to join anyway and ask questions also in English. So I'll just translate then to another language, but mainly this time in Finnish. And this is something I will do, like little transparent ATCs. And I just posted the link to my blog where you can see the materials. But as I said, mainly in Finnish today. Eli iltaa iltaa! Hei Ulla! Internetissä taidat olla. Mutta suomeksi siis puhutaan, jos satuit tulemaan just silloin, kun helpotan englantia, niin tosiaan tarkoituksena oli vaan sanoa, että myös englanniksi saa kysyä kysymyksiä, mutta pääasiallisesti suomeksi on nyt tänään tarkoitus tämmöisiä läpinäkyviä ATC-kortteja ruveta tässä sitten kohta pukkiin väsäämään. Vielä ehtii ottamaan hörpyn teetä tai tekemään kahvia tai mitä sitten ikinä juokaan. Tosin nyt on ollut kyllä niin lämmin päivä, että ehkä ei mitään kauhean lämpimiä juomia nyt ole tänään se juttu. Toivottavasti siis kuuluu, näkyy. Näkymisen mä melkein jossain sanokin, koska omalta ruudulta jotakin heilumista tapahtuu. Mutta äänet on totta kai sen takia pois päältä tuosta omalta koneelta, että ei tulisi kiertoa. Niin toivottavasti kuuluu ihan hyvin. Mulla tuli paikalle silleen, että en edes nähnyt missä oli. Paperiliittimen sivuilla täällä on Kovasimen Riikka heilumassa. Hirmu kätevää silleen vaan niin kuin napata, että hei, jossain on live ja mennään katsomaan. Kuuluu ja näkyy hyvin. Kiitos sulla. Hyvä juttu. Vähän aikaa vielä, niin että ollaan niin kuin oikeasti 7 aloitettaan. Niin. Ei ole sitten etuaikaa. No niin, no nyt se onkin sitten jo 7. Moikka Päivi. Tervetuloa. Hyvää iltaa. No se kuulosti kyllä ihan joltain, että Lotto Arvonalta, hyvää iltaa, viralliset valojat. Mutta ruvetaan hommiin. Eli siis läpinäkyvää ATC:tä tänään ajatuksissa tehdä. Ei nyt kaikista paikoista tietenkään näy läpi, mutta kalvon päälle tehtyjä. Niin. Semmoisia. Ja sitten on vähän noita läpikuultavia, läpinäkyviä mediumejakin näissä käytössä. Siirretään nämä nyt ensin täältä vähän sivuun. Ja sanotaan vielä kerran englanniksi tämä systeemi, että suomeksi tänään tehdään ja sitten palataan tähän suomen kieleen. Eli hi, once again, if you're watching this and you're watching in English or you're English speaking, you're very welcome to join. I'm mainly just talking Finnish today, but please ask questions also in English so I can translate. So switching to Finnish now and let's get started. Heippa hei Kati! Eli vaihdetaan taas suomelle ja sitten ruvetaan tekemään. Eli tuommoisia jotain. Tein nämä korttipohjat jo valmiiksi. Kyllä niitä nyt vähän näkyy sentään jotain. Hi Marina! Welcome! Heipä hei Kaisu! Mutta siis tässä on nämä korttipohjat. Hyvin
läpinäkyvät. Nämä on siis ihan kuumuutta kestävästä kalvosta leikattu. Saisi olla pikkasen ehkä paksumpaa, olisi niin kuin jämäkämpi pohja, mutta ihan hyvin nämä toimii. Ihan tämmöinen niin kuin äänes piirtoheitin kalvotyyppinen juttu, mutta vaan siis se, että se on kosteutta, kuumuutta kestävää, koska tehdään kohojauhetta siihen, niin ei tule sitten perunapeltoa siitä. Ensimmäiseksi vähän väriä niihin. Tähänhän voisi käyttää vaikka akryylimustettakin, mutta minäpä alkoholimusteella näitä sitten värjäilin. Moi moi Kaisu ja Sirkka! Sitten jos olisi ollut fiksun, olisi avannut nämä purkit etukäteen, ettei tarvitse ihmetellä, että saako näitä edes auki. Eli vähän siihen mustetta. Ja niin kuin blending solution, eli ohennetta sinne. Ja sitten vähän toista perään. Ja otetaan tuolta vielä kolmatta. Sitten katsotaan, mitä näistä oikein mahtaa tulla. Eli tiputtelin tommosia vaan väripisteitä tonne. Ja sitten katsotaan, kun ne pistetään päälletysten, että mitä täältä rupeaa heille syntymään väritykseksi. No aika vahveeta vielä. Läträtääs lisää. Katsotaan vähän väriä tosta tasolta pois. Sitä ei tarvi sentään värjäillä nyt. Pistetään tuohonkin vähän. Eli tässä ei ole tarkoituskaan saada mitään kauhean tarkkaa aikaiseksi. Enemmän tuommoinen niin kuin vaan epämääräinen väritystausta. Ja kun en nyt kuitenkaan halua tämmöisiä palleroita tänne, niin sitten vaan lykin nämä päällekkäin ja katon, mitä täältä rupeaa syntymään. Otetaan tuoltakin toi munankeltuaisen näköinen vähän liikkeellä. Näytetään sinne pikkasen kuumalima. Moikka Laisi! Kuumalima kustalle. Eikä nyt vähän jo ehkä paremmin näkyy nämä pohjat. Moikka Annikki! Vähän vilkuilit ennen saunaan. No se sopii oikein hyvin. Pitäisi taas tulla niin kuin toi nauhoite tästä sitten. Kunhan ensin saadaan valmista, niin sekä YouTube että sitten tietenkin tänne kanavalle. Laitetaan vielä vähän noihin. Pikkasen tuntuu, että saisi olla vähän enemmän väriä, niin lykätään noita ruskeita vielä sinne. Pikkutiplat. Nyt mä oon laittanut blending, eli liuotinta ohennintaa katonne ollenkaan, vaan pistin tälleen vaan suoraan ja sit katsellaan. Alkoholimustehan reagoi niin kuin kerrokset toisiinsa, eli täältä lähtee nämä vanhatkin kerrokset liikkeelle, kun laitetaan uutta päälle. Tosta tuli ihan kivan näköinen ja tonne tuli vähän tommonen nyt kasa. Sitä sinne vielä. Mieli ottaa. Pistetään se sinertävää sinne. Huikatkaa, jos muuten haluatte näitä tarkkoja värejä tietää. Nämä on kaikki siinä blogipostaukseen listattuna, mitä värejä tässä sotken keskenään. Mutta. Sarjassa minä nyt olisi voinut ehkä lopettaa äskeiseen, koska nyt mä en tykkää miltä tämä näyttää. Mutta ei se mitään, sitten laitetaan vaan lisää väriä päälle, niin kyllä se siitä. Pistettäisikö se myös tippa? Vähän ohennetaan, niin ei tule niin tommosia Annikki on tehnyt gentleman-kortteja ideasta. Kiva juttu, että on inspiroinut. Tosi kiva kuulla. Toimisikohan tuo on tyhjänä laminoitu laminaattikalvo
asetaatit hukassa todennäköisesti toimisi, koska sehän on kestää, jos se siis on kuuma laminointi, niin sehän kestää kuumuuttakin. Kannattaa kokeilla. Joskus jossain muoveissa on siis silleen, että kun niihin laittaa jotain mediumia päälle, niin ne rupeaa reagoimaan se muovi. Mutta voisin väittää ainakin, että kuumuutta se kestää. En ole itse kokeillut. Eli, no niin, semmoset tuli nyt tällä kertaa aikaiseksi. Eihän niitä täältä loppujen lopuksi ihan hirveästi näy, mutta vähän. Toinenhan olisi, näin nyt oli leikattu suoraan siis tämmöiseksi ATC-kokoiseksi. Mutta tämähän voisi tehdä isompana arkkina ja siitä leikata semmoset niin kuin sopivat kohdat. Sitten on seuraava versio, mikä on taas silleen, että mahtaakohan tästä mitään kameraa näkyä. Muuten tälleen niin kuin hauska tehdä läpinäkyvää, mutta se, että näkyykö mitään, on eri asia. Eli tässä on, näkyykö. Kati on testannut noita laminointikalvoja, että toimii. Hyvä juttu. Kiitos, kun sanoit, niin jaetaan. Eli niin, siis pullot on leikattu stanssilla, Sizzixin, Bottled Up muistaakseni nimeltänsä. Niin. Siitä samaisesta kalvosta. Ja nyt samaisia alkoholimusteita, mutta tällä kertaa niin kuin töpöttimellä. Niin, värjätään vähän tätä pulloa. Vihreä pullo. Nyt se varmaan näkyy pikkasen jo paremmin, että täällä joku muoto on, eikä vaan niin kuin ihan ilman mitään. Ensin tätä vähän vihreätä, tälleen töpö, ja sitten pistetään pikkasen ruskeita päälle. Tulee vähän ehkä elävämmän värinen. Noin. Ja sitten vähän, saa nää meneekö vähän tumman ruskeaksi, kun oikein tämmönen espresso tumman ruskea, mutta kokeillaan, saahan sitä aina sitten vihreitä lisää päälle. Jos niikseen tulee. Tuonne alas tuli oikein hauskakin näköisesti tuo korkkiosio, niin vähän ehkä turhan paljon, mutta sillä mennään. Alkoholimusteet on ihan hauskoja leikkejä. Kun reagoivat toistensa kanssa ja pystyy rakentamaan vähän eri tavalla kerroksia kuin muilla. Noin. Otin tommosen paperipussin olevinas, paperi, siis muovipussin säästääkseni tasoa, mutta sit mä heti vetin sinne noin muut musteet, mutta eipä se mitään. Käyttöön se on tarkoitettu. Tää stanssi, Ulla, on siis semmoinen paksu stanssi, Bigz stanssi, niin se leikkaa kalvoakin. Olemme joskus kokeillut niillä ohuilla stansseillakin, mutta vähän niin kuin noilla omalla vastuulla, vai miten sen nyt sanoisi, että niin kuin olen saanut onnistumaan, mutta eihän se niin kuin hyvää tee sillä stanssille, kun sitä ei ole tarkoitettu välttämättä semmoisiin materiaaleihin, mitä sitten taas ne paksut stanssit kyllä leikkaa. Niin tää on semmonen paksu stanssi, ja tällä meni kyllä ihan hyvin toi kalvokin. Moikka, moi Heidi! Just say Marina if you want something translated in English. Nyt tehdään leimailla, niin välillä nämä alkoholimusteet jää vähän semmoiseksi tahmaseksi, kun niitä on oikein paksu kerros. Mä teen varmuuden vuoksi, että mä käännän nämä kortit nyt tässä vaiheessa niin kuin ylösalaisin. Eli se alkoholimustepuoli onkin nyt täällä takapuolella. Ihan vaan siis sen takia, että ei toi kohojauhe numahda siihen, vaan siihen niin kuin leimailtuun osioon. Tää on ihan siis ns. Normaalilla tavalla kohojauhe leimailua. Eli vesileimamusteella, Versa Markilla.
leimaan tänne. Ja itse leimasin on Paper Artsin versio. Tämmöisiä vaan numeroita. Don't worry. I can see and it's all right. Okay, great to hear. Just let me know if you want something translated, Marina. Eli sinne tänne leimailua. Taas vähän silleen, että mitään ei varmaan tällä hetkellä siihen kameraan juurikaan näy. Mutta kun pistetään tätä kohojauhetta päälle, niin sitten ehkä rupeekin jo jotakin täältä näkyilemään. Tässä jos nyt olisi ollut taas hirveän fiksu, niin olisi käyttänyt sitä perunajauholla täytettyä pikku staattisuuden poistajapussukkaa. Mutta kun on tämmöinen suitsaissukkelaan tyyppi, niin eihän sitä ikinä muista ja viitti vaan. Siitä vaan, ei se mitään haittaa. Tulisi tarkemmin tietenkin silloin toi pelkästään numerointi, eikä kaiken maailman muitakin tekstuureja, mutta saahan sitten vaikka pienellä pensselillä siivottua tota jälkeen, jos haluaisi tarkemman. Toisaalta itse tuossa leimasimessakin on vähän tommonen niinku tekstuuripinta, niin pienet ekstrat ei sitä kauheasti sitten haittaa. Eli tää on ihan valkoinen kohojauhe käytössä tossa. Ajattelin, että antaa vähän kontrastia. Toinenhan voisi olla tehty ihan musta. Tai miksei joku vaikka niinku metallikiiltonenkin tähän vaiheeseen. Sitten kuumennetaan. Tässä vaan kannattaa tosiaan olla siis semmoinen kalvo, joka kestää tämän kuumennuksen, ettei sitten lähde tässä vaiheessa sulamaan ja vääristymään. Kaas noin. Nyt meillä on tässä jo niin periaatteessa taustat valmiina. Ei tämän ihmeempää. Jos tähän olisi halunnut niin jotain muuta kuin kohojauhetta, niin sitten tähän olisi halunnut noita musteita, mitkä toimii imemättömille pinnoille. Eli esimerkiksi siis tason tai stazon, riippuu miten sitä nyt haluaa lausua, niin se olisi käynyt tähän, jos olisi halunnut tehdä vaikka niin useampaa. Et ensin leimailla mustalla ja valkoista kohojauhetta sit päälle, niin saa vielä enemmän niin kerroksia siihen. Sitten nämä pulleroiset. Näisen tämä hommaa näkyy vähän paremmin, kun on valkoisesta tuommoisesta pahvista leikattu. Niin. Pistetään niihin ensin kohojauhetta varten pohjaa. Eli ihan vaan tuolla versamarkilla suoraan tyynyn päälle. Jos tämän haluaisi hienosti tehdä, niin tässähän voisi käyttää vaikka siis niin kuin tuota pientä tilaa ja tilata tämän musteen näihin muotoihin. Ei tarvitsisi tälle vaan töplöttää, mutta kun jälleen taas tämä suitsaitsukkelaan tyyppinen ratkaisu meikäläisellä, niin menee ihan tolleen. Sitten nostetaan ne tähän taitetun paperin päälle ja voisihan varmaan alkoholivärejä, kun Heidi kysyi, että voiko alkoholivärit laittaa laminaattikalvon sisään, niin voihan sitäkin varmaan kokeilla. Jonkun verran ne saattaa, kun se menee, sit, jos sen pistäisi niinku ensin ja sitten laittaa sinne laminointivekottimeen, niin ne saattaa vaihtua. Mun mielestä joissakin alkoholimusteissa saattaa olla silleen, että ne reagoi siihen niinku kovempaan kuumuuteen. Mutta taas. Mä oon aina siis tälleen, että kannattaa kokeilla. Toki tässä vaiheessa on ehkä hyvä sanoa, että jos silleen meinaa tehdä, moikka Leena, niin hyvin ilmastoitu tila. Koska sama kuin tässäkin nyt tuolla kuuma ilmapuhaltimella touhua, niin kyllähän noin jotakin
jotakin varmasti pienhiukkasia ja muita saattaa päästä nämä alkoholimusteet ja muut. Eli tämä, mitä mä nyt tähän tälleen niin kuin hienovaraisesti vaan pikkasen ripottelen, niin tämä on Distress Powder. Eli semmoinen, mikä ei ole niin kuin täysin sileä kohojauhe, vaan tässä on sellaisia niin kuin kristalleja, jotka on tarkoitus rahnuttaa pois. Eli tästä jää vähän semmoinen niin kuin hiekkamainen jälki. Ja mä käytän tätä tässä näissä hyödyksi silleen, että sitten tuohon laitetaan toi akryylimaali päälle, niin sitten tulee vähän tämmöinen niin kuin vanhahtavan näköinen pullo. Eli sitä varten nyt ensin tänne vaan vähän tekstuuria. Se taas nähdään täältä pois. Yritin tehdä tommosia vähän niin kuin kohtia, missä olisi enemmän. Mutta ei tasaisesti, vaan niinku semmoiset, missä on siellä niinku vähän isompi kohta ja sitten loput tulee tuommoisella vihreällä Cracked Pistachio -värinen. Tämä nyt sattuu olemaan siis vihreä, joka minulla oli, jos olisi sattunut olemaan joku niinku enemmän semmoinen, sanotaanko pullon vihreä, niin olisi varmaan sitä käyttänyt. Mutta tästäkin tuli ihan hauskan näköinen. Sikäli kun se näyttää aavistukseen, kun tämä on tämmöinen vaaleavihreä, että se olisi läpikuultava se pullo, kun ei ole niin syvä vihreä väriltänsä. Meikäläinen tekee siis tälleen, kuten näkyy, niin ihan vaan siihen päälle. Jos nyt olisi puristi, niin tokihan tästä voi muutama, vaikka nämä naputtelin ensin. Niin tästä saattaa muutama jyvä toista pulveria tarttua nyt tähän vihreeseen. Mutta tuohon efektiin, jonka mä haluan, niin mun mielestä tämä toimii paremmin. Että pistää sitten samaan, niin ne saa vähän sekoittumaan. Mutta toki voisihan käyttää vähän vähemmän. Esimerkiksi taisi olla erillisessä purkissa sitten, jos haluaa, että ei missään nimessä noi värit sekoitu. Tai että siellä ei niin kuin ole yhtäkkiä muutama jyvänen jotain toista väriä. Mutta aika huolimattomaisesti tai huolettomasti meikäläinen näitä siis sekoittelee, kun ne käyttöön on tarkoitettu. Mutta lähinnä vaan taas semmoinen, että meitä on erilaisia, niin jos haluaa, että ne värit pysyy varmasti, että siellä on vain yhtä, niin sitten kannattaa ehkä joko tehdä pienemmissä erissä tai muuten pitää huolta. Kalinkalinkalin. Ei ollut vielä ihan kuiva, niin siihen tuli mun sormenjälki, mutta eipä sekään niin haittaa. Tää nyt on jo vähän jäähtynyt. Vähän viilennetään. Noin. Kalvot kestää, mutta tää mun alustani. Tässä on nimittäin siis ihan kontaktimuovi tässä päällä suojaamassa tätä valkoista pintaa. Se ei näköjään kestäkään kovin hyvin tätä kuumennusta, mutta ei se mitään. Tuleepa vähän tekstuuria siihenkin. Sitten me tarvitaan akryylimaalia. Ja sitten me tarvitaan tommonen vähän kostea pyyhe. Mahdollisesti toi rätti toimii paremmin, mitä on sylissä myöskin, mutta katsotaan. Tämmöistä rättiä mä yleensä enemmän käytän, mutta varasin nyt tommosen kosteuspyyhkeenkin tohon, että kummalla sitten mennään. Eli just kun saatiin tähän kiva pinta, niin sitten maalataan kaikki tukkaa. Mut
mutta ei hätää, tätä sitten tästä vähän hävitetään, mutta tämä väri nyt on Toad Hall nimeltä, eli tämmönen vähän niinku ruskeen vihreä, aavistuksen mutainen ehkä sävy. Minkä mä ajattelin, että olisi tämmönen just vähän niinku, onkohan se lasirutto nimeltään vai mitä saattaa joskus pulloihin tulla, niin semmonen. Mutta tosiaan ihan niinku ensin huolella kaikkialle, varsinkin noihin niinku tekstuurikohtiin. Ja sitten hinkutetaan sitä. Tässä samalla irtoo sitten ton distress-pulverin ne kristallit, mitkä on lähteäkseen, ja saa tommosen vähän vanhahtavan näköisen. Tästä tosta vielä vähän tuolla määrällä puhtaammaksi. Niin ei oo enää niin siistin näköinen. Katsotaan, osaanko mä löytää oikein kohan, että missä se kamera on. Vähän tuonne päin. Osuisko nyt? Tämmönen jännä tekstuuri näkyy sit siinä. Toi korostaa toi akryylimaali sitä, kun se jää sit sinne vaan niinku jyvästen väliin. Ja niissä, missä on sit tota sileitä kohojauhetta, niin sen saa ihan pyyhkästyä pois. Kuten sanoin, tai siis näitte, niin mä en kuivattanut tätä nyt, tai sulattanut varsinaisesti millään, vaan annoin sen vaan tuohon vähän kuivahtaa. Mut koska akryylimaalin hankauksen kesto tälleen näin niin kuin muovipinnalla ei ole mikään ihan superhyvä, niin saan sen ihan tästä päältä vaan sitten tälleen hinkutettua pois, vaikka ei ollut edes kostea pinta. Niin vähän tommosen tosiaan vanhahtavan kuluneen näköinen pullo tulee siitä. Nyt meillä on pulloja ja vähän lisää pulloja. Tehdään pieni putsaus. No, ei siitä nyt kaikki kyllä lähde, mutta vähän tosta enimpiä pois. Noin. Sitten taas tämä tähän, niin näkyy. Muutama leimailtu elementti tarvitaan vielä niin kuin, ja sitten voidaan ruveta pistämään kaikkea yhteen. Ja pikkasen tuohon varjaa tuohon pulloon. Pistetään se nyt ensin, että ne olisivat ihan valmiita. Niin. Otetaan ensin varjostukset ja sitten vähän leimaa. Heipä Hannemaarit, hyvää lauantai-iltaa! Täältä vähän. Tähän nyt käytän ihan mustaa Archival-linkkiä. Pysyy tossa imemättömällä pinnallakin tämä, kun antaa vähän sen kuivahtaa. Ja sitten antaa pikkasen vielä kuumuuskäsittelyä, niin nappaa sen verran kiinni. Noin. Kun se nyt on tossa auki, niin leimaillaan ensin tuohon vanhalle kirjan sivulle. Eipä, itse asiassa käytetään siihen tuota ruskeeta. Täällä on yksi musta ja muut oli ruskeet, ja mun mielestä ehkä tää ruskea toimii paremmin. Mut et, jos toi musta miellyttää enemmän omaa silmää, niin kumpi vaan. Tai vaikka joku muukin. Miksei vihreäkin voisi olla? Tästä nyt ei paljon niin ehkä näy, että millainen tämä leimasin on. Molemmat leimasimet, mitä mä tässä käytän, on samasta setistä, eli Linperellan isommasta. Täältä mä oon käyttänyt vaan tätä niin kuin pitsiosuutta vähän niin kuin taustana. Ja sitten näitä pikkuleiveleitä. Taas ne jo tuohon kanssa.
Eli osittain ideana myös siis se tässä, että ei ole pakko aina käyttää koko leimasinta, vaan voi käyttää ihan vaan sitä pätkää, mikä nyt sattuu siihen projektiin soveltumaan. Siitäkin ei nyt ollut kovinkaan tarkka. Otetaan uusiksi. Vähän näin päin. No sit onnistuisi paremmin, kun ei nyt malta tuota akrylipalikkaa, jonka otin. Moikka Janna! Akrylipalikankin otin esille, mutta silti ei malta sitä käyttää. Ja siitä oli parempi, kun leimasin aloilla eikä sählää sen kanssa. Nyt minnekään? No niin, nyt mä sit taas nostin sen. No niin. Anne-Marit sanoo, että Linneperälaan on rakastuttu juuri minun takia. Paljon sinulla. No, toisaalta ihana kuulla ja toisaalta anteeksi ehkä. Mutta mä itse tykkään siis näistä hirveästi. Mun mielestä nämä on tosi, tosi kivan näköisiä. Nämä leimasimet. Niin tulee niitä hommattua, hamstrattua ja käytettyä. Jaha, siitä ei tule hyvä. Kaksi on jo. Kolmas tarvitsisi vielä. Onneksi on paperia lisää. Onnistuiskohan tämä? Tarpeeksi hyvin. Noin. Eli sitten on taustaelementti. Ja sitten vielä noin pikku leibelit. Elikkä täältä löytyy jo valmiiksi laitettu, mutta tämähän on siis vaan ihan puuvillakangas, jossa on toi kaksipuolinen tarra-arkki lykättynä taakse. Ja niihin sitten käytin tuota punaista. Taisi kaikki olla tätä samaa näissä, niin tehdään tämmöistä pikkusta. Pikku leibeliä. Vähän oman näköisensä efekti tulee tästä, kun se on kankaalle leimattu. Eipä heijasta. Täällä elementtejä kovin valmistuu läpinäkyviin upsistalla ATC-kortteihin. Ei tää iso kankaan palanen oo, mutta kyllä tähänkin aika monta näitä pikkuleibeliä mahtuu. Olen nyt ihan juonia. Vetäisin nyt samalla tästä niin kuin tämän toisen rivin. Pistetään noin päin, niin tulee vähän saa niin kuin leikattua kehystä niille. Ne tuonne vielä. Noin. Ensin meni niin kauniisti rivissä ja sitten vähän vaan sinne päin. Mutta tuli pahan. Mutta tälleen mä aika usein siis teen niin kun suuremman satsin kerralla, kun kerta nyt on ruvennut tekemään, laittanut sen kangaspalaa siihen, niin sitten kerralla niin kun leikkelen noin sit joku ilta, vaikka kun telkkari kattelee tai muuta, niin niitä voi sitten helposti käyttää projekteihin. Kaksipuolinen tarrakalvo sen verran niin kun huolittelee sitä reunaa, että se ei nyt ihan heti lähde purkaantumaan. Niin. Mutta sen mä oon huomannut, että tässä helposti myös siis sakset lähtee menemään niin kuin langan mukaisesti, eli saa pistää vähän vastaan. Mutta se lähtee helposti vähän viipeltämään sinne sun tänne. Tämmöisessä sekatekniikkajutussa ei pääse nyt paljon haittaa, vaikka se nyt ei olekaan ihan lankasuora ja viivasuora ja niin edespäin, mutta jos jotain tarkempaa kuvioa tai vaikka jotain hahmoa, niin kannattaa vähän harjoitella niin ei niin oleellisilla kohdilla ensin, että tunnustelee, miten se kangas reagoi. Eli tää oli ihan vaan tosiaan niin kuin puuvilla, mutta voisihan tässä käyttää muutakin. Ja musteena siis ihan vaan Archival
niin nappaa kyllä kiinni siihen. Sitten, no, noin jo näköjään leikannut, ei tässä muista mitä on tehnyt. Tehdään täältäkin nyt sitten tämä reuna leikkuulla ja mä oon päädyt repimällä. Huomennahan sitten on suomenkielistä liveä tarjolla tuolla Klemmarikellarin puolella. Ei minulta, vaan siis Maisilta. Satuin huomaamaan tänään. Jos jollain muulla on tiedossa, että on live ja huomenna suomeksi tai lähiaikoina, niin laittakaa tuohon chattiin. Jaetaan tietoa. Niitä on aina kiva katsella. No. Näissä oli näköjään niin suitsait sukkelaa, että unohtu leikata toinen puoli kokonaan. Nämä on tosiaan vaan niin kuin enemmän taustaa, eli kun mä leimaan ne tohon mikä tää nyt on? Vanhan kirjansivun päälle, niin eipähän tää pitsikuvio täältä nyt ihan hirveän tarkasti toistu. Mutta tälleen ihan vaan niin kuin antaa pikkasen sinne taustaa, niin siihen se käy hyvin. Ja toisaalta halusin leikkiä tuolla niin kuin kaksoiskuviolla. Voisihan tästä käyttää vaikka sitä nimiä sivua, missä on vaan niin kuin pelkkä paperi eikä toi teksti ollenkaan. Eli sitten meillä pitäisi olla enemmän tai vähemmän kaikki itse tehdyt elementit täällä valmiuksissa. Sitten vaan pistetään kasaan, eli aloitetaan tuommoisesta taustapalasta. Pistetään se tuonne. Ja sitten kahteen muuhun myöskin. Muualta. Tässähän voisi olla, jos vanhasta kirjasivusta löytyy vielä joku pulloihin soveltuva tai joku vaikka apteekki juttu, niin voisi olla hauska yksityiskohta. Tai sitten tehdä itse, kirjoittelee. Ottaa vaikka jonkun vanhemman näköisen fontin printtaa ja laittaa teetä tai mustajalla tekee siitä semmoisen vähän niin kuin apteekkireseptiversio niin kuin tänne taakse. Sekin voisi olla ihan hauskaa. Sitten tuommoinen vähän vanha pullo siihen. Kolme. Mulla on nyt vähän isompi teippirulla. Niin iso, että se ei mahdu tuonne mun klaffiin, niin sinne minne sen kuuluisi. Pitää nyt innokkaasti yrittää käyttää, että sen saa mahtumaan oikealle paikalle. Moikka Mia! Täällä pistetään kortteja kasaan. Kysele vähän, jos niin kuin haluat jonkun kohan kertauksena. Alkoholimusteilla käytettiin tai tehtiin pohjaa ja värjättiin vähän pikkupulloja ja kohojauhella isompaa. Ja sitten kankaalle ja kirjasivulle leimailtiin noita elementtejä, mitä tässä nyt sitten kohta menee näihin korttiloihin kiinni. Täältä. Minusta aina hauskaa, että jos on vähän kohollaan niin kuin eri tasoissa olevia elementtejä näissä jutuissa, niin sen takia kohotasolla. Tämä yksi nyt on näköjään vähän jostain syystä kiharampi versio tausta, mutta eipä sekään haittaa, kyllä se siitä oikeenee ajan mittaan. Noin. Sitten laitetaan varmaan vielä tämä
kangastaan rappaikoilleen. Haha, sain auki. Mulla on yleensä aika pitkät peukalonkynnet, kun niillä tulee kaikkea raaputeltua ja irroteltua ja muuta. Ja nyt meni peukalonkynsi poikki. Sitten on hetken aikaa ihan kädetön olo, kun ei mennä toimimaan. Mutta kyllä tämä näkyy sentään sen verran. Tuossa on jotain nysää, että saa sentään vielä tarran irti. Tässä oli vähän niin kuin ideana se, että se olisi ton pullon etiketti tää. No niin, nyt tällä missä on pitkä kynsi, niin ei mukaan saa mitään irki. Pullon etiketti tää pieni kangastarra tässä. Tästäkin tänne ylös. Ihan toisin tonaa teen nyt, mitä on tuossa tullut tehtyä, niin ei tarvitse paljon miettiä. Sitten täältä tulee nyt hankalaampaa vaihetta, kun pitää yrittää valita tämmösiä. Kangastarra. Kangastarra on ihan itse tehty. Eli se on vaan pieni puuvillapala kaksipuoliselle tarrakalvolle kiinnitetty. Ei mitään sen kummempaista, vaan leimailtu päälle ja leikattu. Siitä saa kangastarroja. Just sen näköisiä, kun sattuu tarvitsemaan ja löytyy leimoja. Heipä hei Sirja! Olin äsken näkevänä jonkun potions-versio näissä. Elixir, toxic elixirs. Se käytetään nyt ainakin. Found objectskin voisi mennä. Ja caution beware. Semmoset. Sitten vähän lankaa. Hei, nyt noin meidän pullerot. Toiset pullerot pitää saada vielä paikoille ennen kuin laitetaan noin. Eli nämä alkoholimusteella värjätyt yksilöt. Muutama liimatippa tännekin ja sitten pullo paikalleen. Näitä mä ensimmäinen, että laitanko ollenkaan näihin. Niin mutta ajattelin, että se on hauskaa, että tässä on vähän erityyppiset. Ja sitten tulee pikkasen kanssa tällaista niinku perspektiiviajatusta siinä, kun siinä on kaksi pullaa vähän eri tavalla tehtynä. Voisihan nämä molemmat olla samalla tavalla, siis silleen, molemmat esimerkiksi tällaisesta, mutta... Täältä nämä paikoilleen. Puuvillakangasta. Nyt meni varmaan kysymys ohi, mutta puuvillakangasta tää oli ihan. Eli siis palanen puuvillaa. Ja kaksipuolista tarrakalvoa. Olisiko toi oikein sen? Joo. Ja täältä vaan toinen puoli vapaaksi. Se kankaan päälle. Sitten tulee, tähän kun leimaa, niin tulee kangastarra. Eli sitten se voi vaan leikata sieltä irti. Ja tulee vähän niin kuin erilainen pintarakenne. Mun mielestä toi on ihan hauskainen. Toinen tietty siis, mutta siinä ei ole se on tässä, kun on tämä suojakalvo, helpottaa. Mutta onhan sitä niin kuin urheiluteippejä, mitkä on niin kuin puuvilla pohjasta, niin siis voihan siihenkin leimailla. Mutta se vaatii sitten, että on joku, mistä sen saa. Mistä kalvoa saa? Pysyykö hyvin? Eli siis varmaan toi kaksipuoleinen tarrakalvo. Tää on ihan siis, muistaakseni, Sinelistä ostettua, mutta varmasti löytyy kauppiailtakin. Ja itse käytin ihan siis Archival-linkkiä askarteluihin. Siinä pysyy siis tälleen näin niinku ihan okosti. Mutta en mihinkään niinku vaatteeseen käyttäisi tuolla kaksipuolisella tarrakalvolla. Sitten taas jos niin kuin Archival Link, hän kestää muistaakseni jonkun verran ihan vesipesua. Niitä on myös siis sellaisia silityskiinnityksellä olevia musteita, mitäkin sieltä on löytänyt. Niin
mitkä kestää. Niin sittenhän jos sinne silittää semmoisen kaksipuoleisen tukikankaan, mikä siis ensin sulaa siihen olemassa olevaan kankaaseen, vähän niin kuin tämä kaksipuoleinen teippi, ja sitten ottaa sieltä se suojapaperin pois, niin sittenhän se voi silittää, että voi tehdä vaikka niin kuin koristeita vaatteisiin. Mutta vaatii sitten tosiaan sen erilaisen ton, niin kuin kiinnitysmekanismin siihen itse vaatteeseen, että ei tipaha sitten pesussa. Moi moi Riikka! Sieltä Heidi laittoi kivasti jonkun linkin. Nyt en ole ihan varma, mikä tuote se on, koska en itse tiedä, mikä on Easycraft. Mutta eiköhän siitä kosta. Me saamme tietää, mikä kyseessä on. Näillä mä siis leikkasin tämmöiset vähän pitkät palaset nauhaa. Ja sitten pistän tähän ton solmun, niin että se pysyy aloillansa tässä. Heipä hei Sirpa! Täältä näin. Nyt tämä niin kuin pysyy aloillansa. Et voisihan mä sen tähän ihan vaan näin törkästä, mutta silloin se heiluu aloilla niin kuin sinne tänne. Toki se voisi liimata, mutta kun toisaalta mun mielestä se on hauska, että tässä kuitenkin sitten tälleen heiluttelee menemään. Niin. No. Tälleen se pysyy niin kuin tietyllä paikalla. Sirja sanoo, että heti kun tulit linkkaamaan, niin vähän taisi tarra, mistä tarrasta. Hänellä on iso rullo, varmaan 10 vuotta. No, löytyypä hän sille käyttöä nyt. Voi tehdä oikein isomman määrän tarroja. Ja mikähän siis estää. Tää nyt on tämmösiä niinku minikokoisia tarroja. Nämä, mutta et voishan näistä tehdä siis minkä kokoista vaan. Vaikka tehdä siis silleen, niinku, että yhdistelee itse eri leimoja. Maskaa siihen ja tekee semmoisen oikein valtavan kokoisen. Vaikka jonkun kanvaksen niinku pohjalle. Mielikuvitus vaan rajana. Joo, niin kuin Annikki sanoi, niin vanhat puuvilalakanat, kirppislöydöt, mitkä ei niin kuin ole enää siis välttämättä muuten käytössä, niin tähänhän ne käy hyvin. Ja varsinkin, jos sattuisi olemaan joku semmoinen kirppislöyty tai omasta kaapista, ja tuohon siinä on tahra, ei enää lähde vähän vanhemman näköinen, niin ai, kun kivasti se varmaan tulisi hauskan näköinen niin kuin johonkin projektiin, kun siinä olisi vaikka kahvitahra. Ne ei tarvitse erikseen ruveta ensin tekemään tahroja. Yksiväriset kankaat tietty toimii paremmin, mutta miksi käs ei. Joku vaalea kuvio ja siihen sitten tummalemmalla musteella niin leimaus päälle, niin voisi olla aika makeen näköistä. Tai jos oikein ekstremeksi rupeen ja jaksaa, niin vaikka ommella kankaita yhteen, niin kuin siis silleen, että se leimakuvio menee sitten tiettyihin, että vaikka ruusut tulee punaisen päälle tai leinsin leimailee ja sitten liittääkin ne toisiinsa ja tälleen. Tää nyt on ihan tälleen heittää ja sormaa tässä nyt. Mankelinnan pellakapuannus tuli otettua talteen roskiksesta. Pitää testata ehdottomasti. Voisin kuvitella, että on aika makaaja materiaali. Niin kuin. Jos tekee enemmän semmoista niin kuin rouheaa, sanotaanko, niin silloin menee paksummatkin kankaat. Et toki niin kuin mitä hienompi sidos, sileempi, niin sen parempi on niin kuin tälleen, leimailua. Tulee tarkempaa jälkeä. Mutta kyllä.
Kyllä, pystyy kehittämään. Tai sitten, jos haluaisi vahvemmin johonkin oikeasti vaatteeseen tai muuhun, niin voisihan sitä kangasmaalillakin leimata. Nyt on kyllä mennyt ihan ohi. Pitää palata teidän kommentteihin, menee niin vauhdilla äsken. Mutta niin siis vaikka gellilevyllä käyttäisi sitä apuna. Vetäisi siihen niin kuin kangasmaalia telalla ja sitten siitä nappaisi sen leimasimeen ja sitten kangasmaalilla leimaisi ja silityskiinnitys, niin kestää sitten pesuakin. Thank you, Marina. These are almost done, as you can see. Thank you so much for joining. Noin. Eli siis vaan höpötän ihan mitä sattuu, mutta onneksi sen tämän näkee. Eli nitojalla on menossa nyt nauhanpätkät ja nämä metallikoristeet täällä kiinni näihin kortteihin. Ja vähän aina just siis, että se jos mulla oli toi lappu tuolla alhaalla, niin sitten meni nauhat ylös ja toisinpäin. Enkä nyt tulla kauheasti kattoneeksi edes, että mihin kohtaan toi jäi toi, aina toi metallikoriste, mutta ainakin se on siellä mukana. Niin sitä olisi voinut asetella ehkä siis silleen niin kuin paremmin ihan sitten loppuilmaisesti. Nyt on jo niitit. Joo, no toinen puoli tulisi vaan yhden niitillä, kun vähän kauempana. Ehkä lisään sitten liven jälkeen siihen vielä toisen varmistamaan. Leikelläs nää nyt sit vähän lyhkäsemmäksi. Ja sitten rupeekin tässä olemaan ihan valmiit. Vähän siis se, että tosiaan suitsaitsukkeella aloitettiin noin pohjat, mutta eipähän niitä paljon täältä päältä näy. Mutta antaa tuommoista mun silmääni vähän niin kuin vanhahtavaan näkyy sinne kuitenkin, että ihan kun siinä olisi vaikka vähän jotain vesivahinkoa tullut tai muuta tuohon pohjaan. Ja tietenkin näyttää paremmin kuin se täys kirkas, kun siellä on vähän väriä. Osittain myös sen takia näissä ATC-korteissa mulla on täältä läpinäkymätön tausta, että sitten tänne saa liimattua taakse ne ATC-tiedot, kun ei näy sitten toiselle puolelle. Mutta olemme tehneet myös siis semmoisia kortteja, missä tuli erillisellä tagillä sitten kiinni siihen ne tiedot, että jos kaikki olisi läpinäkyvää, mutta vähän jotenkin mun mielestä vastakohdat korostaa toisiaan, että kun on sitä läpinäkymätöntä ja läpinäkyvää, niin korostuvat sitten vielä erilliset. Semmoisia heistä siis tuli. Nyt niitä on 6. 6 pulloa. Joo, eipä tässä sen ihmeempiä. Semmoisia ideoita tällä kertaa. Toivottavasti keksitte, saitte uusia ideoita tai inspiraatioita, jotain ruveta kokeilemaan näistä. Oli se sitten väreistä tai materiaaleista tai jostain muusta, niin. Kiva, kun tulitte katselemaan. Kiitoksia kovin paljon. Ja nähdäänpähän taas parin kuukauden päästä suomen kielellä. Tai siis kuukausväliä ja sitten tulee suomen kielellä. Mutta tässä kuussa ja ensi kuussa taas sitten englanniksi myös tulossa. Ja kuten aina, niin niissähän tietenkin saa kysyä myös suomeksi. Että silloin sitten vaan käännän siksi ajaksi kielen. Mutta kiitos paljon. Tallenne toivottavasti tulee, niin kuin, että kaikki pelittää niin kuin pitäisi, niin tulee tänne siis Facebookiin nopeasti ja sitten YouTubeen vähän myöhemmin. Mutta hei, kiitos paljon. Nähdäänpähän taas. Ja ihanaa illan jatkoa kaikille. Kiitos. Moi moi!